kaikki. No moro! Moro! Isälle! Venäjä, no mikä tää? Mitäs tästä? Mulla on hyvä perusmeininki. No tuolla ihmisellä moro! Moro! Mihin sä oot menossa? Perse. Mikä se on? Voit selittää? Mulla on peli. Me pelataan sillä, että sitä naamaa siihen kiinni. Hei Joni! Nää? 21, tuu tänne! En halukkaan muksi. Ei tarvi tulla kannustus. Voit tulla kannustus. Mikä se on? Emänkkekin ei oo karttia. Kyllä mä haluun. Missä on myrkky? Mulla ei oo myrkkyä. Minkä ikäinen sä oot? 99. No, pikkupoika. Kuka sä oot? On se iso poika. Mä oon aikuinen mies. Kuka sä oot? No. Täällä kuulee. Ismo Taalosma. Eetkö onko se aikuinen salkkarinäyttäjä? Hei, haloo jätkä. No ei jaa. Entä muista? Ei, Ismo Taalosma. Ai Ismo Laitila. Mä oon Ismo Laitila. Vaan hyvä vitsi. Osaatte heittää paremmin. En osaa. Okei. Miksi sä haluat tutustua uusiin ihmisiin? Mutta se on hyvä tyyppi. No niin, se on kiva kuulla. Niin, se on säkin. Se on kiva kuulla. Niin on säkin. Nää. Mä oon samaa maata kato. No ei, mä oon Venäjä, mutta mä oon Suomessa. Nää, mä oon Suomessa ensin. Mä oon Venäjä. Mistä mä oon? Suomessa. Mä oon Venäjä. Mä oon Venäjä. Kuvoissa. Joo, Venäjältä. Jiko! Jiko! Hyvä vitsi, en Jiko! käytä venäläistä. Jiko! Mä arvasin, että on arva. Se video. Ok, mä koitan kuulee. Mä otan video ja... Joo, Kaijalla on päässyt Janni Sateetiin siellä jääkautta. Se on hyvä biisi. Joo, mun mutsi vihaa sitä biisiä. Se Kaijat on. Joo. On. Se on mun idol, se on mun suosikkilaulaja. On. Ei kun kaunis naama. Ei lopeta tuon äsken perkele. Älä kun rivoja jättä. No niin. Pillu. Onko sulla pillu? Ei oo. Pilloa kuule. Friiduilla ei äskillä. Niitä tiedän. Miksi sanot niin? Oletko laulaa? Joo. Oletko laulaa Jannika B? Joo. Jääkausi on tulollaan. Valmistaudun siihen. Mä joudun Kovempaa. Mitä? On kovempaa. Joo. Mä joudun jäätymään. Sälä tolle kääntämään. Mua nyt jo paleltaa. Jääkausi on tulollaan. Älä on järpää. Tai yksinäisyyteen vielä päädytään. Semmonen biisi on juu. Tarvii kalvani särjeen, ettei kuule kunanelle. Joten kieleni puremaan, silmät päästäni repitty. Nyt riitti, kiitos. Sun nimi on Make. Kyllä mä en kestä, se oli ilkeä poika. Mä Sen nimi on Nata. Mä pelkään. Sen nimi on Nata. Mä pelkään sitä, älkää kertoko musta. Ei, kerro, sulta tänne kaveri. Mä en halua kaverit, mun pelottaa. Poika. Toi pelkää. Toi pelkää sua. On pelottavaa. On. Joo, kauhea ihminen. Ei. Haluatko laulaa mitään muita? Ei kiitos. Riittikin. Moi moi.